salaa varmaan semmosia kulmia. Tai saa tohonkin. Ehkä. Joo, hämmäs molempi. No saa nyt tohon peliä, jos ei laita niinku... No miten saako sen viis, mutta... Sinne voi ainakin sinne sisälle laittaa sen... No niin, mutta se on kaksi. Voiko sen seinältä laittaa sen pommin päältä? Voiko se laittaa silleen, että laittaa neljä seinää silleen, että blokkaa ne molemmat päät ja laittaa tuplaseinät? Voi varmaan. Paitsi, että tää tarkoittaa sitä, että meidän kaikki pitäisi olla elossa siihen mennessä. Hiila ittees, Ruusu. Mä yritis, Ruusu. Mä hiilasin itteeni jo kerran. Nyt sitten kaikki muut kuolivat. Hyvä yritis. Kattokaa tätä. Mitä vittu, mä vaikka seitin aika ennen. Weapon here. Ok, keipa. No mennään. Kun ne tulee flasää, niin hemmetisti. No jep. Kakkapäät. Ikkunassa. Tää on aamattu. Laitetaan paskaa kohtaa. Vittu, kun täällä on jokaisen silmä. Se on laitettu ton seinä, mä en tajuu. Mä en osaa. On niinku mei seinä. Se on Heavenis. Joo, Heaveniskin oli joku. Mitä tää tekee? Menee varmaan Heaveniin ja kuolee. Sillä oli spekki. 30 seconds left. Enemy removed. Oh, kirvaaja. 10 seconds left. Ai sillä oli TMP. Vai TMP, mikä se on sen nimi? Stand tall. We are Valorant. We are fighters. Tekniikka. Rensi. Meidän hyökkäys ei nyt oo oikein mennyt kovin hyvin. Mitä vittua te teette te kaksi? Skini. Saa tää skini. Joko. Aha. The hunt begins. Voi vittu. Asennoin kaikki. Kaikki on siellä. Teleportista sit. Ole ampuu. Ah, se ties, et sä olit siinä, what the heck. Miten nyt tiesi sit kuitenkin? Kuuli hengityksä. Kuuli hengityksä. Aika creepy. No idea. Ruus ei haittaa, mullakin on nolla tappoa. Oh yeah. Where we win. The
täällä. Näistä lentelee tällaisia juttuja. Mamma is blinded. Kuulen, kun mun lähtee tuo luoti. Miksi sä meet sinne toustiin? Sä jättäisit vaan mut tänne. Okay. Mitä sä ois pussannut tos, kun se laittoi tos silmään? Mä oisin vaan kuoltaa. Se on vaan hyvä se. Ota heki. Saatana kiko. Ruusu, mä jätin sut tonne Zero Gangiin. I am sorry. It is okay. Mä odon voi olla kaikki sisäänkäynyt heti. Jep. What the heck? Homo kekko, se melkein sulit mut tonne. Mennäänkö se teille, kun on kaikki täällä alla? Okei, okay. Noni. Sullit on sama kuin minä, niin siellä on tupla seinä. Mä menen ruusu aalla. Oho! Wow. Mitä teet? Mitä on siellä teleportin luo? Enemy spotted, A. Hyvä. Ai vittu mäkin joo. Mä ajattelin, että se on tupla heal. Mä olen mä tuolla. Se on huoli, niin voi laittaa. One enemy remaining. No, vähän myöhäs. Sitten teet niille semmosen hauden sinne. Oltais toimistoa toustiina. Vain toustiina jutut. Laitan nyt teidän kaikki aseet pois. Toustiina tup. Ja tup on niinku sun sukunimi. Aalla oli ainakin yksi, mä näin. Onks jollain vielä valli? No, tää on se, se on täällä, se on täällä. Ko, mä tuun. Sori. Ei se mitään. Mä antaa sen hiilin tästä hyväks. Ei se voi hiilaa, et sä oot tämän damage edes. Eli. Mä tein siihen 104. Hyvä kom. Mä mua ammuttu. Heitikö se taas sun aseen metsä? Hei, kato 3-3. We can overcome them. I don't understand what you want. Barrier
Taas. Kekolo ulti. Ne haittaa Kekolo ulti. Mä oon tullut. Mulla... One enemy remaining. Vittu. 30 seconds left. Your juicy ei oo. Okei, se voitti jo. Ei mitään, kun ei kuulu mitään. Hyvä, hyvä me. Joo, joo. Hei! Heipä hei. Hello, hello. Mä luo koko ajan aaveen, kun mennään kaikki meille. Yeah. Mä luotan asiaa, että tulee meille. Mitä helvettiä, Ruusu? Oi! Kuka tää vitu valli laitto tänne? Ai papon! Vittu perse, saatana! Taakeli! Se oli vitu hyvä. Alma.